Juhana III päätti 1588 rakennuttaa suomenkielisiä varten Pyhän Hengen kirkon, tarkoituksena jättää tuomiokirkko pelkästään ruotsinkielisten käyttöön. Paikaksi valikoitui jo 1390-luvulla köyhille ja sairaille rakennetun Pyhän Hengen talon tontti. Esikuvana oli Tukholman Pyhän Jaakobin kirkko. Tulipalon ja varojen loppumisen takia kirkko ei koskaan valmistunut lopullisesti, mutta oli silti käytössä. Kirkon lattian alta ja kirkkomaalta on näet löydetty useiden satojen vainajien haudat. Pietari Brahe päätti 1652 hävittää kirkon ja rakentaa sen ja hautausmaan päälle 9 metriä leveän tien silloisen Aninkaisten kadun rinnalle. Katua kutsuttiin sekä isoksi Aninkaisten kaduksi että Brahen kaduksi. Kadun varrelle rakennettiin uusia rakennuksia. Turun palon 1827 jälkeen asemakaava uudistettiin, tontin osti apteekkari Julin, joka kunnosti palossa tuhoutuneet rakennukset. Stockmann suunnitteli 1960-luvulla tontille tavarataloa. Arkeologiset kaivaukset saivat sen luopumaan suunnitelmista. Niin sanotun Turun taudin pyörteissä tontilla olleet rakennukset kuitenkin purettiin. Tontti jäi tyhjäksi pariksi kymmeneksi vuodeksi. 1970-luvulla paikalla sijaitsi muun muassa minigolfkenttä. Vanhasta rakennuskannasta on jäljellä enää vain Seikon synnytyssairaalana toimineen Gestrinin talon pääty. Vuonna 1987 paikalle valmistui liikerakennus. Arkkitehtina toiminut Benito Casagrande rakennutti Pyhän Hengen kappelin sen kellariin, alkuperäisen kirkon pääkuorin raunioille. Kaivauksissa löydetyt vainajien luut haudattiin uudelleen kappeliin.